ei me nyt ihan hölmöjä olla. Tietystikään me ei makseta sellaiselle sote-keskukselle, joka hoitaa köyhiä ja sairaita eri puolille kuntaa. Ne pyritään säätämään ne korvaukset siten, että kannattaa hoitaa terveitä ja työkykyisiä, jotka on työterveyshuollossa. Jälkimmäisten hoidosta saa isomman korvauksen kuin edellisten hoidosta. Näin ollen on selvää, mihin tämän sote-keskuksen kannattaa sijoittua. Sitä on ehkä vaikea uskoa, mutta koko tämän valinnanvapauden yksi idea on se, että jatkossa köyhä voi käyttää etädiagnostiikkaa ja saavuttamaan sen terveyshyödyn, josta lääkäri saa korvauksen mahdollisimman kustannustehokkaasti. Uskomatonta, mutta totta. Koko homman nimi on se, että me, niillä joilla on rahaa ja meidän edustajina julkinen valta käyttää hyväksi köyhiä ja sairaita. Ei niin, että ne käyttää meitä hyväksi. Näin ollen, niillä joilla on rahaa, niillä on varaa, on kaikki rahat, kaikki valta. Ne asettaa ehdot, ne määrää hinnat.